Tervetuloa mukaan Cabin Crew podcastiin, jossa lennetään maaseudulle. Tässä podcastissa Uusimaa nostetaan korkeuksiin, kun käsittelemme Uudenmaan maaseudun sekä maatalouden kehittämistä. Cabin Crew podcast on EU:n osarahoittama ja se on saanut EU:n maaseuturahoitusta. Olen Anssi Ketonen ja toimin Cabin Crewn kapteenina eli tämän podcastin hostina. Tänään miehistössä mukana ovat ELY-keskuksen kehittämisvastaava Maria Konsin-Palva sekä Cappion toimitusjohtaja Miika Hämäläinen. Tervetuloa! Cabin Crew, take your seats. Mukavaa matkaa! Tässä jaksossa yrittänyttä ei laiteta. Tänään tarkastelemme, millaista rahoitusta voidaan antaa maaseudulla sijaitseville yrityksille. Miksi maaseudulla sijaitsevia yrityksiä on tärkeää tukea? Maria. Yritykset on tärkeä koko alueen elinvoimaisuudelle. Ilman yrityksiä ei ole työpaikkoja eikä elinvoimaa. Ja maaseudullahan yrityksillä on ongelmana nämä asiakkaat on vähän harvemmassa ja etäisyydet on pitemmät kuin kaupungissa. Ja maaseuturahoituksella yritetään tasoittaa näitä eroja. Tämä elinvoimainen maaseutu tarvitsee yrityksiä ja yritysten pitää voida kasvaa ja kehittyä ja pysyä siinä ajan hengessä mukana. Tuella yritetään luoda työpaikkoja ja saada myös muita kerrannaisvaikutuksia siitä yritystoiminnasta, jolla pidetään tosiaan koko maaseutu elinvoimaisena. Etenkin Uudellamaalla tietenkin, kun Uudellamaalla lennetään. Millaisia yrityksiä pyritään ja pystytään tukemaan maaseuturahoituksella? Maaseuturahoituksella voidaan tukea maaseutualueella sijaitsevia yrityksiä. Se tarkoittaa ylipäänsä maataloutta, eli mitään navettoja eikä sikaloita, vaan yrityksiä, jotka harjoittaa muuta kuin alkutuotantoa. Eli siinä voi olla maataloustuotteiden jalostusta tai teollista toimintaa tai palvelualoja. Ja siinä nyt haetaan etenkin sitä, että siitä tulee kerrannaisvaikutuksia tosiaan niin, että luo niitä työpaikkoja sinne alueelle, hyödyntää alueen raaka-aineita tai toimii verkostossa muiden yritysten kanssa alihankkijoina tai yhteistyössä muiden yritysten kanssa. Että sellaisia haetaan ja tietenkin se, että siinä on edellytys se, että on uutuusarvoa sillä hankkeella ja liikevaihto kasvaa ja toiminta kehittyy jollain tavalla. No minkälaiset yritykset taas jäävät herkemmin ilman rahoitusta? Maaseuturahoituksessa suuri syy siihen, että ei voida rahoittaa on se, että sijaitsee sillä ei-tukikelpoisella alueella eli liian lähellä taajamaa tai keskustaa. Tämä ei tosiaan kuitenkaan tarkoita sitä näitä pieniä taajamia, pieniä kaupunkeja. Voi olla ihan keskustassakin, mutta silloin monesti syy voi olla se, että on paikallista palveluliiketoimintaa, mitä ei voida tukea, jos se vääristää kilpailua. Tosin jokainen tapaus on jokainen yritys eri, että katsotaan tapauskohtaisesti, että ei ole pois sulkeva, mutta ehkä tämä paikallinen palveluliiketoiminta ja sijainti on ne suurimmat. Ja sitten pitää olla alle 50 henkilötyövuotta työllistävä yritys. Ja sitten toisaalta ei saa olla myöskään liian pieni, että pitää kuitenkin osoittaa, että on sitä kasvua ja kehittymistä tiedossa. Vaikka sitä hakuhetkellä silloin ei olisikaan, niin tavoite pitää olla. No tosiaan tulikin muutama konkreettinen asia siitä, että mitä voidaan rahoittaa, mutta mitä kaikkea pystytään rahoittamaan? Maaseuturahoituksessa yleisin tukimuoto on kautta vuosien tässä ollut investointituki ja se on suosittu konkreettinen tuki, eli toimintaa kehittäviä ja liikevaihtoa kasvattavia työpaikkoja luovat investoinnit. Esimerkiksi koneita ja laitteita tai ohjelmistoja. Ja sitten myös on tämmöinen kehittämisavustus, jolla voidaan tehdä tuotekehitystä tai kansainvälistymistä tai pilotointia tai toteutettavuusselvityksiä johonkin isoon investointiin. Näissä tuki on tarkoitettu, että hyödynnetään ulkopuolisia asiantuntijapalveluita lähinnä. Mutta joo, mahdollistaa monenmoiseen maaseuturahoitus kyllä. No onko yrityksen löytänyt maaseuturahoituksen? Kyllä, vaikka valtaosa näistä, jotka hakee yritystukea, niin on ensikertalaisia, että se on ehkä semmoinen eri
pikkuinen piirre siinä, että ne on monta kertaa ensimmäistä kertaa hakemassa tukea, mutta sitten on tietenkin yrityksiä, jotka on kasvaa ja kehittyy jatkuvasti ja hakee sitten uusia tukia, mihin se soveltuu myös. Mutta joo, voi sanoa, että kyllä on löytänyt. Seuraava kysymys, Miika, olisi sulle. Eli minkälainen yritys on Kuppio? Kuppio valmistaa ja myy täysin kierrätettäviä ja biohajoavia kertakäyttökuppeja ja niihin sitten kansia. Meidän digitaalisen painotuskyvyn ansiosta me voidaan sitten niihin painottaa just sellaisia kuoseja ja kuvia, kun asiakas sattuisi haluamaan. Ja se mahdollistaa meille myös tosi pienet tuotantoerät, joka sitten taas laventaa meidän asiakaskuntaa huomattavasti. Näistä kupeista nautitaan luonnollisesti kahvia, mutta sen lisäksi sitten virvoitusjuomia ja erityisesti nyt kesällä festareilla ja tapahtumissa sitten drinkkejä ja olutta. Kuppion asiakkaita on ihan laidasta laitaa tosiaan pieniä kahviloita, kahvilaketjuja, ravintoloita. Sitten on tapahtumajärjestäjiä, panimoita, tukkuja ja oikeastaan kaikkea niin kuin isoa ja pientä, kaikkea siltä väliltä. Kuppio työllistää tällä hetkellä 9 ihmistä ja se on kasvamaan päin tässä niin kuin lähitulevaisuudessa, kun oikeita henkilöitä löytyy. Ja meidän liikevaihdosta nyt tällä hetkellä noin 1/3 tulee viennistä ja sekin on kasvamaan päin. Eli mistä se siis valmistetaan se kuppi? Kuppi valmistetaan tällaisesta kuppikartongista ja se, miten se eroaa nyt sitten näistä perinteisistä, niin me käytetään sellaista kuppikartonkia, missä ei ole perinteistä PE-muovia tai PLA-muovia, vaan me tehdään semmoisesta kierrätettävästä materiaalista. Missä teidän tuotantotilat sijaitsee? Meidän tuotantotilat sijaitsee tuolla Loviisan Ruotsinpyhtäällä, Strömforsin Ruukissa, tämmöinen kaunis historiallinen paikka. Suosittelen käymään, jos kesällä satutte sinne menemään. Ja siellä meillä on sitten meidän tehdas, jossa tuotannon ihmiset työskentelee. No minkälaista tukea Kuppio on sitten saanut? Kuppio on saanut kyllä vuosien varrella monenmoista tukea. Kaikki on ollut äärimmäisen tärkeitä. Meidän teollinen toiminta alkoi vuonna 2022 ja siihen me saatiin työ- ja elinkeinoministeriöltä silloin investointitukea. Me ollaan sitten saatu meidän erilaisiin kehitysprojekteihin tukea ja nyt viimeisimpänä sitten maaseuturahastolta saatiin investointitukea meidän painokonekapasiteetin kasvatukseen, joka meillä oli pullonkaula. Mistä te haitte sitten tätä maaseuturahaston tukea? No me ihan perinteisin menetelmin löydettiin, selattiin internettiä ja sieltä sitten ELY-keskuksen verkkosivuilta pongattiin tämä tuki. Joo, ja sitten tämä Leader-silmun kautta sitten se hakemus laitettiin käyntiin. No moni pelkää sitä prosessia tai se ainakin ennakko-oletus meillä on vähän niin, että koetaan semmoista vähän pelottavaksi. Millainen se hakemisprosessi on ollut sun mielestä? No se ei ole ollenkaan kyllä ollut mitenkään pelottavaa. Tietysti se lähtee yrityksen vinkkelistä lähinnä siitä, että ensin tutkitaan omat tarpeet, mitä me nyt halutaan täällä saavuttaa ja sitten niin kuin ylipäätänsä omalla toiminnalla ja sitten ehkä löydetään, mistä kenkä puristaa. Ja meillä se sattuu olemaan esimerkiksi just tämä niin kuin meidän tuotannon pullonkaula, joka oli painokapasiteetti. Ja siihen sitten mietittiin, millaisia investointeja voidaan tehdä. Löydettiin siihen sopivaa, joka sitten meidän tarpeisiin vastasi ja laskettiin sitten niin kuin omat rahat yhteen ja kustannuksia ja sitten mietittiin, että voiko tähän saada tukea jostain ja sitten lähdettiin oikeastaan tutkimaan näitä tukivaihtoehtoja. Ja sitten onneksi pongattiin tämä maaseuturahaston investointituki. Ja oikeastaan aika suoraviivasta sen jälkeen, että me katsottiin, täsmäsikö meidän hakuvaatimukset ja täsmäsi hyvin ja sitten me soitettiin sinne ELY-keskukseen sitten vähän varmistettiin, että oliko tämä ok. Sen jälkeen sitten silmun kautta sitten laitettiin ihan hakemus sisään. Se oli hyvin, hyvin helppo toimenpide ja sitten jäätiin odottelemaan vastauksia. Mitä tällä rahoituksella on saatu teillä siellä yrityksessä aikaan? Meillä tämä voi oikein hyvin itse asiassa katsoa niin melkein markoissa ja euroissa, että me ollaan saatu meidän liiketoimintaa kasvatettua sen takia, että ollaan pystytty tuottamaan enemmän ja sitten ollaan tietysti saatu tuotteita myytyä enemmän. Meillä on ollut äärimmäisen konkreettinen tämmöinen ihan liiketoiminnan kasvu tästä investoinnista meille seurasi. No mihin yritykset kaipaavat erityisesti tukea? Miten teidän osalta? Kyllä mä sanoisin varmasti, että me tietysti tehdään teollista toimintaa, niin investointituki on varmasti niistä niin kuin tärkeä, mutta kyllä se on oikeastaan niin kuin myös toi liiketoiminnan kehittäminen. Siihen varmasti kaivataan niin kuin apua ja asiantuntemusta. Ja samoin sitten tämä viennin edistäminen, mikä on äärimmäisen tärkeä niin kuin kaikille kasvaville yrityksille, niin kuin meillekin. Ja me ollaan nyt päästy sitten tämmöiseen ELY-keskuksen vientikuntoon ohjelmaan, joka auttaa meitä ja sitä suuresti arvostetaan. Että sen lisäksi tietysti luonnollisesti palkkatuki, mikä sitten usein tuohon työllistymiseen voi auttaa. Mutta. Maria, rahoittajan näkökulmasta, kun ajattelet tätä Kuppioa yrityksenä, niin
minkälaisia vahvuuksia Kuppiolla on? Kuppio vaikuttaa olevan just tämmöinen hyvä esimerkki maaseuturahoituksella tuettavasta yrityksestä, että sijainti syvällä maaseudulla, vanhassa Ruukkikylässä, Loviisassa, niin ihan siellä vanhassa Ruukkikylässä tuotantotilat pitää sen Ruukkikylän elävänä, aidosti elävänä. Ei ole pelkkä museo, vaan siellä on oikeasti liiketoimintaa ja työllistää ja sitten tämä, että oikeasti aidosti halutaan kehittää toimintaa, tähdätään vientiin, kasvatetaan vientiä ja sitten koko liiketoiminta perustuu kiertotalouteen, tukee siihen vahvasti. Niin tässä on tosi monta tämmöistä aspektia, mitkä maaseuturahoituksessa on niitä edistettäviä asioita. Miika, sulle vielä kysymys. Minkälaisena sä näet teidän sijainnin? Mun mielestä on kiva mennä töihin joka päivä sinne kauniiseen ruukkiympäristöön, mutta on se niin kuin sijainti sen takia tosi meille täydellinen, että siinä on valtatie vieressä, mistä meidän tuotteet kulkee sitten ja samoin sitten meillä on osaavaa työvoimaa siitä ihan Ruukin kylästä. Eli oikein niin kuin pelkästään plussaa mun näkövinkkelistä. Entä Maria niin kuin rahoittajan näkökulmasta? Millaisia hakemuksia tulee sisään, jos ajattelee yleisellä tasolla? No, hyvin samankaltaista havaintoa, eli siihen varsinkin alkuinvestointeihin, ja kun lähdetään tekemään isompia laajennuksia, niin niihin isompiin investointeihin kaivataan usein sitä apua. Tosin näissähän on aina se, että yrittäjä joutuu laittaa suurimman osan rahoista maksamaan itse muulla rahoituksella, mutta tämä on varmaan kuitenkin tärkeää, että tämä yleisin investointitukiprosentti, se 20%, niin se on kuitenkin merkittävä ja rohkaisee yrittäjää ja sitten muita rahoittajia lähtemään mukaan siihen hankkeeseen. Mutta sitten tosiaan ne alkavan yrityksen, mitä siihen ikinä tarviikaan siihen alkuun, siihen voi saada pieniä avustuksia. Ja sitten jos lähtee isompia vientiponnistuksia tai muita, niin mihin tarvii ulkopuolista asiantuntijaa, mihin yrittäjän oma aika tai osaaminen riitä, niin siihen voi sitten myös, tai haetaan paljon tukia myös. Tuo olikin hyvä, että tuli mainittua tuo tukiprosentti, eli ei puhuta mistään 100% tuesta niin kuin investointeja, vaan yleisin on se 20%, eikö niin? Kyllä, että aina vaaditaan se yrityksen oma osuus siihen kaikissa tuissa, että tämä ei todellakaan mitään ilmaista rahaa, että siinä tällä tuellahan saadaan liikkeelle sitä rahaa maaseudullekin, että koska sinne tosiaan laitetaan sitä omaa yksityistä rahaa paljon myös, niin raha liikkuu tämän tuen ansiosta myös. Niin, eli tukien avulla niin kun saadaan yksityistä rahaa paljon liikkeelle. Miten nämä rahoitettavat yrityshankkeet, jos lähdetään näihin yrityshankkeisiin, niin miten ne niin kun valitaan sitten nämä erilaiset? Miten ne pääsee jatkoon? Tosiaan niin kuin Miika tuossa mainitsi, niin nämä voidaan hakea sekä LEADER-ryhmän kautta. Uudellamaalla näitä LEADER-ryhmiä 4 ja sieltä voi hakea tai sitten ELY-kautta ja silloin meillä on omat valintakriteerit ELYllä ja LEADER-ryhmillä. Pääsääntöisesti aika samanlinjaisia valintakriteerejä on, koska ne kuitenkin nojautuu Suomen CAP-suunnitelmaan, toteuttaa sitä. Silloinhan tämä valinta kohdistuu niihin, jotka parhaiten toteuttaa sitä CAP-suunnitelmaa tai sitä alueellista kehittämissuunnitelmaa tai paikallista kehittämisstrategiaa. Mutta sitten meillä on myös valintakriteerit annettuna ja tärkeimmät niistä on se sijainti, että mitä syvemmällä maaseutualueella sijaitsee, niin enemmän pisteitä saa. Ja tosiaan tavoitellaan sitä, että syrjässä sijaitsevia yrityksiä niitä autettaisiin. Sitten myös tämä työllistävyys, halutaan luoda työpaikkoja maaseudulle. Tärkein ehkä on tämä liiketoiminnallisuus, eli miten tämä hanke, mihin haetaan tukea, millä lailla se edistää tämän yrityksen liiketoimintaa, mitä etuja sillä saadaan, miten hyvin yritys lähtee siinä kehittymään tai kasvamaan. Ja sitten tämä kestävä kehitys on tärkeä, siitä saa lisää pisteitä paljon, jos voi osoittaa, että on vaikutusta kestävän kehitykseen ja sitten myös se hankkeen toteutettavuus, että voi osoittaa, että yritys pystyy tämän toteuttamaan ja se on hyvin selvitetty ja rahoituskunnossa ja muuta. Miten yritys hakee tätä tukea? Eli mistä pitää lähteä liikkeelle? Kenen ottaa yhteyttä, mistä löytyy yhteystiedot? No jos on ihan aloitteleva yritys,
jos vielä vähän haetaan suuntaan, niin ehkä kannattaa ensin ottaa yhteyttä yritysneuvojaan, jonkin kunnan yritysneuvojan tai kehittämisyhtiöön. Sieltä saa hyvin neuvoja liiketoimintasuunnitelman laatimiseen ja muuta liikkeelle lähtemiseksi. Mutta sitten jos alkaa se itse hanke olla jotenkin selville, että mitä ollaan tekemässä, mihin tarvitaan sitä rahoitusta, niin sitten kannustan kyllä ottamaan yhteyttä joko LEADER-ryhmään tai ELY-keskukseen ja sieltä vähän tunnustella ennen kuin alkaa täyttämään sitä hyrrää hakemusta ja haalimaan kasaan kaikkia tarvittavia liitteitä. Eli kannattaa aina ottaa yhteyttä joko LEADER-ryhmään tai ELY-keskukseen ja lisätietoa löytyy tuolta maaseutu.fi-sivulta. Sieltä löytyy yhteystiedot ja just nämä ohjeet hakemiseen. Mutta aina kannattaa ottaa yhteyttä. No se tuli selkeästi. Eli ensin yhteyttä ja sitten eteenpäin. Cabin Crew Prepare for Landing. Minkälainen merkitys on näillä maaseudun yritystuilla, jos ajatellaan nyt ja sitten tulevaisuudessa? Miika? Mun mielestä äärimmäisen tärkeä suuri merkitys on, että mä oon huomannut, että maaseudulla on äärettömän paljon osaavaa työvoimaa ja siellä on hyviä kohteita ainakin tällaiselle teolliselle toiminnalle, mitä ei sitten niin ehkä aina tuo ajatelleeksi, että on mahdollista. Vuokrataso on paljon halvempi. Ehdottomasti sinne kannattaa mennä. Tämä on Kuppiolle ollut äärimmäisen tärkeää. Tämä niin maaseuturahoitus on mahdollistanut meille hyvän sijainnin, hyvän työvoiman ja siihen kannustetaan jatkossakin. Kyllä mä näen, että maaseuturahoitus ja yritysten tukeminen on tosi tärkeää myös tulevaisuudessa, varsinkin yritysten tukeminen, koska ne on tosiaan ne elinvoimaisuuden perusedellytykset, että siellä on elinvoimaa, siellä on työpaikkoja. Ja kyllä Uudellamaalla maaseutuyritykset kamppailee ihan samojen ongelmien kanssa kuin muualla Suomea. Ja sitten maaseudulla tietenkin on suuremmat haasteet kuin kaupungissa ja erilaiset haasteet. On tosi tärkeää, että voidaan tukea. Ja näissä kuitenkin kyse tosiaan pienistä tuista, kun vertaa muihin yritystukiin. Nämä on hyvin pieniä. Yritys maksaa tosiaan suurimman osan itse siitä hankkeesta, siitä investoinnista tai kehittämistoimesta. Mutta se on pieni ja merkittävä. Se rohkaisee yritystä aloittamaan sen toiminnan tai kehittämään eteenpäin. Ja sitähän me halutaan. Muuten meillä ei ole yrityksiä Suomessa. No Miika, miltä näyttää Kuppion tulevaisuus, sanotaan vaikka 5 tai 10 vuoden päästä? Missä ollaan? Äärimmäisen valoisalta ja hienolta tietenkin, että mä luulen, että me tullaan palkkaamaan lisää väkeä runsaasti ja tullaan investoimaan lisää. Tullaan varmasti pysymään siellä Ruotsin pyyhtäällä ja luulen, että markkinoista meillä Eurooppa on semmoinen suurin kasvava kohde meillä, että sinne tullaan myyntipanostuksia tekemään. Seuraavassa jaksossa lähdetään matkailemaan ja erityisesti lähimatkailemaan. Ja lähdetään lähimatkalle Uudenmaan maaseudulle tietenkin. Kiitos kun olitte mukana tässä tähän asti podcastia kuuntelemassa. Kiitos myös Miika Hämäläinen ja Maria Konsinpalva tästä kiinnostavasta keskustelusta. Cabin Crew podcast on EU:n osarahoittama ja se on saanut EU:n maaseuturahoitusta. Lue lisää osoitteesta www.maaseutu.fi.